Alle Zeit bitte Ich und die Leute. Siinä jatkaa ne, kun menee! Siinä pallaa!
Oh!
Ja
Ja. Pappari, nostaa! Pappari! Pappari! Pappari!
Vilma, kuuntele! Kuuntele tarkka! Aina boksin puolustaminen! Mene boksiin ensimmäisenä, sit puolustat eteenpäin! Älä lähde sinne ulospäin laitoihin päin! Boksin puolustaminen ensisijainen! Rauha! Elina puppa ylöspäin! Omille! Omille! Silli pyyä! Sieltä vielä! Ja muita vielä! Vielä hyvä! Jatka! Jatka! Omille! Silli pyyä! Hyvä! Paitsi jos pystyy tekemään sijaan. Hyökit lähemmäs toisiaan! Siinä jäljet, että samoin linjassa niistä vähän korrustanut! Huomari! Milloin on vastaan? Mitäkö? Hanna. Hanna. Kaikki on hyvä. Hirveä lennokas oli tuossa veto. Tiedätkö jo koksuja? Kaskia palaa liikkaa! Seuraava!
Pistetään vähän tähän heiberille. Jalkaa välillä! Ei jaksa koko peliä! Yeah.
Vai liina väli siihen. Hyvä, hyvä Pinja. Tuki Pinjalle. Ai ne minne nyt. Hyvä Pinja. Kaikki yhdessä, kun ihminen on yhdessä! Kaikki yhdessä, kun ihminen on yhdessä! Kaikki yhdessä, kun ihminen on yhdessä!
hänet oli! Jatka!
voitte vaihella Piinan kanssa aina välillä. Ei ole pysynyt kärjestä Priina ja Viita voi aina vaiheella, mutta ei pitää tietää kuka siinä on. Saksaa Tiiju! Saatana! Pertsa! Pertsa!
Kaskinen! Tukee! Herzog!
hyvä Koskinen! Thank you.
Seuraavaksi.